Tervetuloa uuden videon pari. Tiistai. Maanantaina en kuvannut mitään. Mut nyt lähdetään kohti Pohjanmaata. Takas Vaasaa. Haetaan vähän vauhtia sieltä. Sitten ei sitä huumetta. Käydään siellä vielä bussin sohva. Käydään Lasseen moikkaamassa. Ja sitten lähdetään Jyväskylään ja Kuopio Siilijärvi Varkaus tällä viikolla. Siinähän sitä riittääkin hommaa. Veeraina sanoi, että tää transiitti naputtaa jo aika paljon, niin kuunnellaan nyt se, että tällainen kylmä käynnistyy. Eikö se ole perus transiitti ääni? Tällaisiinhan nää on ihan lähtökohtaisestikin. Mitä öljyä käytät? Liguimoly. Mut mä en oo nyt palvelessa, voit ottaa ne täältä. Pus pus! Heippa! Ai että, tää se on hyvä nyt, kun tähän Hämeenkyrään tuli tää ohituskaista. On tää ollut aina sellainen pullonkaula, mutta nyt ekaa kertaa meitsi pääsee tätä baana ajamaan. Nopeentaa Vaasa-Tampereen väliä jonkun verran ja helpottaa varsinkin. Rekkojahan tossa Ikaalinen Hämeenkyrän välillä on paljon ollut, ei siinä oo ketään kannattanut ohittaa, mutta tää on hyvä hei. Ei muuta kuin jatketaan matkaa, mennään moikkaamaan meidän editoija Juho Mediamiestä. Heitetään sille toi kova levy ja jatketaan matkaa sitten kohti Lassea moikkaamaan ja Tallille. Käydään kattois bussi. Täältä löytyy Juho. Löytyy firman pihasta. Kyllä, Juholle kova levy. Vähän lisää leikattu. Kyllä. Onks kattonut materiaalilla? En pätkääkään. Mutta oletan, että hyvää tulee. Hyvää materiaalia löytyy. Kyllä. Nyt tuli pari jaksoa lisää. Noniin. Monesti mä oon kiittänyt yhteistyökumppaneita, että tää Kaukonen Kästi ja nämä hommat on mahdollisia, mutta suuressa roolissa on myös meidän Juho, joka editoi kaikki Kaukonen Kästi jaksot. Niin. Kaikki nämä on Juhon käsialaa, jotenka Juholle todella iso kiitos, että jaksaa painaa näitä, niin saadaan teille kansalaisille viihdettä. Mutta heitetään nyt taas kamera pois ja siirrytään seuraavana sormien napsauttamalla Vaasaa. Mä toin teille kamera. Onni Orpo, niin, ootte saanut yhden vapaan viikonlopun kamerasta pitää. Justiin saatiin aikaiseksikin niin paljon. Saitte, niin no. Tosi paljon ootte tehnyt. Juuri silloin. Niin. No nyt saatte kuvata seuraavan viikonlopun sitten. Joo. Sillä niin. Onks mennyt jo töihin? Ei oo soiteltu. Ei, vittu ei oo kukaan hakenut sohvalta. Sohvalta, mitä helvettiä. Ekan kerran istuu, niin sitten ollaan kyläämässä. Ei, kun kotoa ei oo haettu töihin. No, sellaisin, mistä saa palkkaa. En mä nyt näistä puhunut mitään. Noniin, tupatarkastus on tehty. Mä voin lähteä takas maailmalle. Me tienaamme. Perkele, kuule, tienataan niin paljon. Tuntipalkka on kyllä paljon pienempi kuin Atoilla nykyisissä hommissa. Jos mä oon tossa tehnyt 14 tunnin päiviä. Ja me tuhlataan sitä mukaan enemmän kuin sot pois. Niin on, mulla on tässä riski, että mun pitää pitää koko ajan tuolla kortilla teillä fyrkkaa, että täällä ei vaan hommat seisahdu sen takia, että loppuu rahat. Joo, nytkin on sofaa odotettu 2 viikon loppuun. Joo, kyllä. Ei ollut mitään muuta tekemistä. Hei, kuvailkaa. Teet olla kakkoskameralla. Mä heitän sulle se aamuksi, mä tyhjään sen. Joo. Näkee jengi bussirakenteluvideo. Kyllä. Hei, tsemppiä. Näin. Me tullaan huomenna jatkamaan. Huomenna? Eikö käy töissä nykyään enää? Mulla on vaan torstain lähtöä. Ai niin joo. Eikö sä sai ADR-luvat? Ai niin joo, se alkaa pönttömieheksi. Ei. Tää on keskiviikkoaamu. Keskiviikkoaamu. Laatuvanne on torstaina. Puhutaan renkaista, vanteista. Ja sitten, ei me tota... No täällähän oli nyt meikäläisen. No onneksi ei oo paha. Henkka Haapamäki. Ja tää on oikeesti jorkki. No mutta hei, ei se mitään. Nyt lähdetään. Mä vedän puuron tosta naamariin. Ja meikä lähtee nyt sitten pyörimään. En tiedä mihkä, mutta selviää videolla, kun seuraat. En tiedä minne, mutta pysykää kuulolla, niin näette. Menin lupaamaan, että... Kummitytölle lupaamaan, että mennään laskettelemaan, kun mä menen sinne.
Eihän mä nyt muistan, mutta onneksi Meija muisti, niin kunhan vaan ei oo kukaan nitku vienyt mun vehkeitä, niin ei sieltä. Sieltä ne löytyy. Legendaariset Salomonit. Mä en myy noita koskaan. Mä menen niillä aina. Mut joo, heitetään ne kyytiin. Vielä oli mun ykkös lasitkin tallella. Noniin, tosiaan mennään Kasurilaa laskettelemaan. Siilinjärvelle. Tehdään siitä video. Tai ehkä se näkyy tällä videolla. Mennään Stoolsille. Vaikka tää on mun työmatkalla, niin tää on jäänyt viemättä tää. Kiitos, tää on Vaasa Stoolsille. Se oli nopea reissu, kun johtaja JP oli työreissulla laivalla. Kyllähän me kaikki tiedetään, JP, millaisia noi työreissut laivalla. Atoy, aluetukku. Täällähän meikäläinen on töissä. Jarruosi, alustasi, kaikkea löytyy. Kysytään, onko täällä ollut ikävä. Onko ollut ikävä? No, ei nyt pahasti. Firma pyörii ilman muakin täällä. Ei ollut meikäläistä ikävä. Meikäläinen lähtee sitten jatkamaan omia hommia. Mut hei, Atoy, jos sulla on autokorjaamo, niin Atoyn palveluita kannattaa käyttää. Aluetukkuja monessa kaupungissa. Ja tietenkin sitten meillä toimii toi ihan suora toimitus. Ja Osasetti on meidän ketju ja Autofitti. Sellainen pieni mainos tähän väliin. Nyt mennään morjestamaan. Mennään katsomaan tallille ennen kuin lähdetään hakemaan moottori Samulilta. No oli sitten te nyt voinut laittaa mulle viestiä, että mä tuun nostaa sitä. Mutta siihenhän te sen saitte jumpattua. Täällä pikkuorava painaa hommia. Pikkuorava. Tulin tähän katsomaan tallille, kun luukku on kiinni. Ja mä tos pari päivää sitten laittelin viestiä, että olisi tuulilasitarrapaikka jollekin myynnissä. Niin otti yksi lähellä oleva kuljetusyrittäjä yhteyttä ja nyt laittoi, että voiko tulla käymään tai nähdäänkö Vaasassa. Mä oon itse asiassa menossa nyt Alajärvelle, niin samapa mun on tosta pikku koukku tehdä ja heti lähtee sinne. Nopeet liikkeet on näyttäviä, mutta vähän me keretään aina yhdet kahvit ottamaan vielä tässä poikien kanssa. No niin, ei ollut yhtään rekkaa pihassa, mutta Claymola Sprinteri on. Käydään neuvotteluissa. No niin, neuvoteltu niin kuin naamasta näkyy, niin kovaa vääntämistä. Katsotaan. Ehkä kun tää video tulee julki, niin me ollaan lyöty lukkoon, jotenka saat jännittää vielä videon loppu, että painetaanko yhteistyötä Claymolan kanssa. Nehän kiertää nykyään myös noita rekkanäyttelyitä. Tuli viimeisen päälle T-Rexi tehtyä ja katsotaan, ei muuta kuin nyt mennään hakemaan moottori Samulilta. Täällä on ovi auki. Mä voinut. Se on siinä. Monta joo. Söit? Kolme. Tiedätkö se mainoksen? Ei. Onko se Popsin mainos? Monta no, söit? Eräänlainen Popsi se on tämäkin, mutta kolme söi ja neljäskin menee. Mitä? Joo, ei sitä kannata tohon jättää. Ei. Mitä vaihdettiin? Vaimon kanssa uudelmin. Näillä mennään. En mä enää muista, siitähän monta päivää. Oh. Mut ne, ei ollut muuta. Joo, ei muuta kuin läpät vaan. Laitetaan. No. Odotellaan, et sula. Joo. Moro. Moro. Onko sun talli likane? Oh. Mennään kattoo. Tuonne näyttää kuinka likane talli sulla on. Ei, äijä kun tekee videoita, niin aina on niin siistiä, niin nyt käydään tää myytti kattomassa. Me käydään kattomassa, on oikeesti niin pommielä, että voi ikinä olla. Äijällä on oikein winterbeateri. Mulla on sellainen. Harvalla miehellä on vicefabbi. Niin, tässä on. Ja vielä se uusin niin. Ai niin joo, päivitetty versio. Päivitetty. Se menee hyvin tuolla loskassa. Mulla on sormi heti tässä eteessä. Noni. Se on valmiina. Sä oot laittanut taas kerran atomeiksi. No, en mä ihan kokonaan perämään niinku purkanut, mutta muuten aika atomeiksi on purettu kyllä. Mutta ei meillä silleen oikeesti mitään isompaa tässä ole, vaikka tää on purettu kovemmin. Niin joo.
Perushommaa vaan. Niin, perushommaa. Ja moottori pitää tähän kuitenkin, niin samalla sanottiin kaikki muutkin, että... No. Moottori kun tekee, niin samalla ottaa penkit irti niinkö? Niin, samalla purkaa kosisuusta. Ei tällä monta osaa muutenkaan ole kiinni. Joo. Penkit ja volyymit ja sähkö. Kyllä. No teillä tulee YouTube-video jossain välissä. Tulee, meillä jossain välissä joo. Noniin. On koko ajan kuvailtu jo. Hei, nyt on nauhoitettu. Nyt on nauhoitettu, joo. Hyvin meni. Hyvin meni varmastikin, joo. Ei jännittänyt. Ei jännittänyt, kyllä. Sä oot niin reteä äijä, että menee itsellekin lepposasti. Se on hyvä. Hei, tsemppi Jorki talven rakennuksiin ja joo. Nähdään kesällä. Sitä samaa sulle. Paljon tsemppiä ja kiitos kun tulit käymään. Kiitos. Hyvä. No niin, nopea siirtyminen, yöpaikka, Laukaa. Katsotaan kuka mut majoittaa tänään. Ei ne tuu siellä. Eikö ne tuu? Ei se haittaa vaikka ne tulee. Terve! Mitä kuuluu? Ihan jees, sä tulit kylään. Mä tulin kyläilemään. Mä täällä koitan kokkailla. Tällä kertaa ei oteta niin paljon kiissulia kuin viime. Ei, ja takaovikin toimii. Niin joo, sitä mä ihmettelin. Huomenta. Hei, kiitos pihveistä ja aamupalasta. Kiitos käynnistä. Meikäläinen lähtee jatkamaan matkaa. Etiäpäin kyllä, mä tässä ryyjyn kanssa. Koitan saa aamukahvin kanssa ja duunihommi. Kyllä, ollaan kuulolla. Palataan. Ja kiitos emännälle. Kiitos. No niin, Varkauteen saavuttu rengasnyyssöselle, eli rengasnyyssön on Varkaudessa kivijalka rengasliike, mutta sitten tietenkin löytyy toi laatuvanne. Päivää! Päivää. Mihinkäs Sami on eksynyt? Oman konttori. Omassa toimistossa. Se ei ole täällä kuolevaista. Kyllä. Nyt meillä on Saminkaa kaikki. Me tos mietittiin, että koska viimeksi mä oon käynyt Varkaudessa. Muistaaks sä? Että varmaan 5 vuotta aina. Olisiko se 17-18 talvella? Pitää luottaa sitä kolmeen meille. Primeralla tuli, minkä mä ostin Happosen Hannekselta. Et tossa sen jälkeen kyllä tarvitse käydä. Ei oo kerennyt. Puheessa on ollut, mutta oho. Ei oo meistä näkynyt. Sehän on vähän niinku sun kisoihin tuleminen. Mä oon kiireellinen perheessä. Me ollaan monta kertaa puhuttu sun poikien kanssa tai työntekijöiden kanssa, että me kaapataan sut. Vielä joskus me kaapataan sut lauantai-aamuna. Mä odotan innolla. Mennään nauhoittelemaan Kaukonen kästiä. Sami hommas meille mestat. Nyt mennään oikein studiolle. Kyrvät. Tervehdys. Onko pojat painanut täällä hommia? Pitkään pelkästään hommia. 24 tuntia. Mä kuulin, että teillä on joku. 13 minuuttia. Niin 13 minuuttia on raakaa työtä. Sehän riittää. No niin, nyt ollaan saatu nauhoitettua. Kyllä. Ja jälkiruokalatet. Kyllä. Ehkä olut olisi vielä ollut parempi, mutta oli vain kahvia tarjolla. Kyllä, että oli siellä Larseniakin. Pitäisikö vielä? Myyköhän ne olutta siellä? No, ei ne meille myy. Otetaan latte. Jätään ajan. Mikä tässä Kuopion motorissa on? Tää on niinku DDR-aikaa, kun tehtiin betonista, tehtiin moottoritie. Tök, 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 tök. Kertokaa! Joo, mikäs kaksikko se täällä? Joo, laitetaan ovi kiinni. Kaikku pääsee maahan. Oi. Terve vaan. Terve vaan, terve. Kattokaa kun on innokas. Innokas kaveri. Tuo. Otetaan YouTube-kuva. Meijät oli pro-kuvaajaksi. Mä kun en oo yhtään koira-ihmisiä, niin on tää kuulkaa. Tän sankarinkaan kummitytö ja pikkusisko perheen koira. Hän on Kaiku. Hän on innokas kaveri. Niin huomenna saa koko aamupäivä hengällä hänen kanssa kahdesta. Hän on
Hän on oikein ystävällinen. Voi herra jestas, minkä takia ihmiset ottaa koiria? No, kaikki tavallansa. Lähdetään hakemaan Meea tuolta laskettelukoulusta. Se harrastaa nykyään alppihiihtoa. Mä oon luvannut mennä sen kanssa tosiaan laskettelemaan viikonlopun aikana. Tänne onneksi tuli ihan hyvä keli. Tai tuli pakkasta, niin kelpais lähteä. Sukset on tuolla Transitissa. Jospa sitä pääsis käymään lauantaina. Olikos kiva treeni? Oli. Kuinka suju? Hyvin. Hyvin suju. Mitä te treenasitte? Laskettiin vähän vapareita ja sitten mentiin niinku puikkarataa, eli niinku mennään rataa ja... Pujotteli. Joo, ja sitten laskettiin lapussa yhdellä sellaisella. Tervetuloa tähän perjantaihin. Meikäläinen, kun ei ole koira-ihmisiä ollenkaan, ja mun piti laittaa tälle valjat. Nyt mennään tuohon käymään takapihalla. Ja onko ne nyt ihan oikeinkaan, mutta... Ne nyt ainakin suurin piirtein, mutta nyt se makaa tossa. Hei, kaveri! Kaveri, mennään pissalle. Hei! Vittu pötköttele siinä sitten. No niin. Sinne niin. Kyllä musta vaan tulee vielä koira kuiskaaja. Mä päästin sen ulos, niin nyt se on ihan hullu. Rauhoitu. Rauhoitu, kaveri. Rauhoitu. Koiraprojekti saatu hoidettua, niin nyt laitetaan kummitettu koulusta. Se piirsi mulle kartan, mihinkä pitää tulla. Toivottavasti me puhuttiin samaa kieltä. Onneksi hänellä on puhelin, niin voi sit soittaa, jos ei mua näy. Terve! Moi! Millainen oli päivä? Hyvä. Hyvä oli päivä. Kuvataanko YouTube-video? Joo. Seuraavalla videolla Meea saa päättää, mitä tehdään. Joo. No, mitä me tehdään ekana? Mennään kauppaan. Saako koulussa nykyään syödä pastilleja? Saa. No ei meikäläisen nuoruudessa, vaan saa. Tulee erittäin halvaksi. Halus jo kotia. Tää oli helppo. Tässä osti Fantaa ja pastilleja. No niin. Ja kaikista vaihtoehdoista meidän haluaa mennä kotia. Mm. Ei mitään muuta ei tehdä. Ei. Kaikki menee sisälle. Se oli nopea. Se oli Fanta ja pastillit ja se riitti. Selvä. Olis vähän terveä. Oot kouluttanut hyvin. Me olis voinut sanoa, että mennään uimahalliin tai karttinkiin tai... Mut se halus kotia. Sunnuntai! Nyt mennään laskettelemaan kummitytön ja siskonmies manageri Topin kanssa. Kasurila Siilinjärvi. Mä oon ollut siellä laskettelees varmaan joskus noin reilu parikymmentä vuotta sitten itse asiassa, mutta nyt mennään, käydään katselemaan, mitenkä laskut sujuu. Kyllä se näin, kun kahden vuoden tauon jälkeen lähtee taas laskettelemaan, niin kyllä se polvissa tuntuu ja reisissä ja pohkeissa. Reilu tunti. Onko tää meidän kovaa homma? Ei todellakaan. Mitä laitetaan Meijalle 100 kiloa lisää ja kysytään si... Wow! No niin rennosti meni, että on ennenkin laskettu. Kaksi ja puoli tuntia. No oli siinä puolen tunnin ruokkis. Kyllä se, kun ei ole tuolihissejä, niin kyllä se vaan isolla miehellä ottaa voimille.
Mitä meillä meni? Kumpi oli parempi, minä vai sinä? Minä. Hän on aina voittaja. Hän on seuraava Tanja Poutiainen. No, mä oon ajanut pari viikkoa tästä niin monta kertaa ohi, että nyt piti pysähtyä. Kyllä, ja sattui, että oli töissä. Olitte vielä molemmat täällä niin, töissä. Molemmat? Niin. Vaimokin. Vaimohan mä näen useammin kuin Suomen. Se on kato kotona vaan. Aa. Ei kai. Se on meistä se, joka tässä niinku ahkeroi. Se painaa menemään. Se painaa hommia, kyllä. Ai että. Sanotaanko näin? Mitäs? Mukava nähdä pitkästä aikaa. Ja Instagram-seuraajat sanoi, että pitää tulla grillille. Mä tiiin, mulla sulle on tuossa ylläri. Noniin. Ja sit kysyttiin, että syödäänkö salaattia. Kiitos vaan teille Instagram-seuraajille, että mä oon nyt pyöreä. Tää on pyöreä. Mä otan voi sielläkin olla salaatti. Mä otan siihen. On, jauhan siellä. Siellä on salaatti. Joo. Ja mä otan yhden Zero Cola. Ota vaan. Onks saa Zero Cola? Ei, on. Pepsi Maxia, montaakin makua. On limeä ja... Heitä se lime, se on hyvä. Se on kova. Sata. Se on kova. On. Me mennään niillä. Mä sain oikein ruoka seuraa. Joo, tuli vaan haistelee, kun nälissä on koko päivä ollut. Teillä on hyvä palvelu. Eikö? Ei tarvi yksin syödä. Sulla palaa moottori häiriövara. Kakski. Nykyään saa nukkua yönsä rauhassa, kun on yksi hälytinjärjestelmät ja puhelimessa on toi Ajaksi-sovellus, niin no, se alkoi jotain päivittelemään. Niin saa aina painaa vaan hälyt päälle ja hälyt pois. Niin. Mähän tosiaan vaihdoin työpaikkaa tuossa reilu 1,5 vuotta sitten, vai onko siitä jo enemmänkin. Vaihdoin noin rekkahommat, yöhommat näihin päivävaraosahommiin. No nyt teen näitä omia hommia toki tämän kuukauden, mutta en ole päivääkään katunut. Just nyt kello on 22.27 ja tuli tuossa pari kollegaa vastaan, niin ei muuta kuin hattu päästä ja kiitos kun haette meille ruokaa kauppoihin. Meikäläistä ei enää saa yöksi töihin. Mut hyvä, että joku löytyy sinne. Raskaat oli 10 vuotta siellä painaa. Mut hei, kiitos teille kaikille, ketä siellä ootte yöllä painamassa rekkahommia. Meitsillä on teihin täysluotto ja täyskunnioitus. Se olisi vielä illaksi YouTube. Aamulla 05.00 tulee jakso, tai toki tämä video tulee sen jälkeen, kun Kaukunen kästi on jo alkanut, niin Kaukunen kästi eka jakso meikäläinen vieraana. Mä laitan mainokset tonne Jiri Haapala haastattelemassa YouTubessa ja Spotifyssa. Sellainen motorsportkästi, mutta puhutaan kaikesta todella helposti. Eli vaikka et seuraa moottoriurheilu tai et ole oikein moottoriurheilu hullu fani, niin voit kuitenkin kuunnella Kaukunen kästi. Me YouTube ja Spotify. Jaha, käydäs moikkaamassa ja katsois mitä meikäläiselle löytyy. Päivää! Hyvää päivää! Täällä se niin sanottu johtaja itse. Se on aina johtajat on aina tuo Moro. Moro, mitä kuuluu? Kiitos, oikein hyvä. Hyvin vaan menee. Niin, tai siis... Niin, kai se niin pitää sanoa. Ei voi valittaa, että mikäs matka? Tähän. No niin. Pete olisi esitellyt firman, mutta se ei ole laittanut tukkaa. Mennään tästä tämmönen näin. Kyllä se nyt joutui. Mitäs Janikolilta löytyy? Ajovarusteita. Tästä näin. Täällä on mun kypärä. Mikäs mulla on? Tää mulla on. Se. On ollut ja kyllä hyvä. Hybridit ja normaalit. Hybridi, se löytyy. Alpinestaarin pukua, kenkää. Hei, mikäs, onko Alpinestaarilta tullut joku uusi malli? Mulla ei ole sun koko. Ai. Penkkejä tulossa taas lisää. Momon penkit otettiin nyt varastoon. Teiltä löytyy RRS:n värikkäitä vöitä. Värikkäitä vöitä ja niistä on yllättävästi pinkki ollut. Siitä alkaa sitten moottorin osia. Teräskampiakseleita löytyy, Cosworthia, Mitsua, Pemaria, Volkkaria. Tiivisteitä, ihan mihkä vaan, kometikkia, Ateenaa, kypäräpuhelimia. Löytyy konepellin kiinnitykseen ja kaikki. Kaikki löytyy. Päävirta, joo. Kaikki joo. Mitä tarvii kilpa-autoilussa. Kyllä,
Kyllä. Tai harrasteautoissa. Kartinkipuoli löytyy. Nämä kaikki löytyy, kun katsotte janikolracing.fi tai varausa.net. Täällä palvellaan. Palveleva verkkokauppa kautta myymälä. Ja muistakaa, Janikol Racingin verkkokaupoissa paitsi e-motorsportissa, niin Kaukonen 66-koodilla 10% alle. Ja näin toimii on myös täällä. Kyllä. Eli Janikol Racing, varausa.netti ja kartstore.fi, niin niistä. Muistakaa käyttää alennuskoodeja, niin se auttaa teitä, se auttaa noita ja se auttaa minua. Kaikki me hyödymme. Tämä on kyllä hyvä bisnes. Hei, kiitos pojat ja nähdään. Kiitos. Hyvä, kiitos. Moro. Hei, mä lupasin kertoa, että jos se Kleimolan kanssa käyty palaveri johtaa jonnekin, niin kerron siitä. Kyllä, teemme yhteistyötä Kleimolan kanssa kaudella 2023. Kleimola on Ylihärmässä toimiva kuljetusliike. Tunnistatte vihreästä väristä tuolla tien päällä. Jotenka kuulette myöhemmin. Hei, mutta jos katsoit videon tänne asti, kiitos siitä. Kommentoi, että millaisia videoita haluat nähdä ja haluatko nähdä näitä vlogeja enemmänkin. Se on varmaa, että vlogia kuvataan, kun mä lähden torstaina. Oi Gran Canaria, Gran Canarialle. Niin kuvataan sieltä reissuvideo. Ja ei muuta, hei, tilaa kanava. Toivotaan, että saadaan se 20 000 täyteen ihan kohta tilaajia. Ja ei muuta kuin hajokkaa pakkaseen.